Heippati rullaa. Mitäs kuuluu? Onko ajatuksia? Tänään puhutaan kärsimyksestä. 1800 lukua leimaa romantiikka. 1800-luvun klassista musiikkia kutsutaan romanttiseksi. Myöhäinen Mozart alkoi olla romantiikkaa. Chopin on romantiikan ytimessä. Tchaikovski, vastaavat suuret säveltäjät. Myös maalaustaiteessa voidaan puhua romantiikasta, erityisesti Suomessa vaikka kansallisromanttisen suomalaisuuden kuvaamiseen. Romanttisuus ei tarkoita siis rakkautta. Romanttisuus tarkoittaa tunteiden korostamista. Romanttisuus tarkoittaa intohimoa. Ja vaikka heti ei ehkä tulisi mieleen, niin sama edistyssuunta näkyy tieteessä. Filosofiassa se tarkoittaa erityisesti elämänfilosofian nousua isoon merkitykseen. 1800-luvun filosofit esitti asiansa aika epätieteellisesti runojen kirjallisuuden muodossa enemmän kuin ehkä nykyään esimerkiksi enemmän tutkimusartikkeleiden ja niin kuin loogisen argumentoinnin kautta, vaan argumentointi oli tunteellista ja intohimosta. Otetaan hyypiö yksi, Schopenhauer. Jos mulla ikinä on Saksan paimen koira, mä oon päättänyt nimetä sen Schopenhaueriksi. Koska siis mä näen itseni koirapuistossa huutamassa sen nimeä. Schopenhauer sivulle! Schopenhauer oli runoilija ja kirjailija, jolla oli filosofisia, elämän ajatuksia. Schopenhauer suhtautuu elämään sellaisella asenteella suoraan, että elämä on ristiriitasta, mieletöntä ja täynnä kärsimystä. Se, miksi elämä on Schopenhauerille tällaista, johtuu tahdosta. Mitä on tahto? Schopenhauerille se oli jotain, mistä pitäisi päästä eroon. Se oli jotain rumaa, jotain haitallista, jotain, mikä tekee meistä moraalittomia. Tahto on jotain, mistä me ideaalisti päästäisi eroon. Sä ehkä tunnistat tämän itsessä, sä tahdot aina jotain. Uusia esineitä, sä tahdot uuden puhelimen, sä tahdot uuden pelin, mikä on julkaistu. Sä tahdot uusia vaatteita, sä tahdot uusia kenkiä. Mitä ikinä se sulle onkaan, sä tahdot aina jotain. Sä et keskity ikinä tähän nykyhetkeen, vaan sä keskityt aina, vitsi jos mulla olisi myöhemmin enemmän juttuja. Ja sä et ikinä käänny huomaamaan, mitä sulla on nyt. Tahto on syypää kärsimykseen. Schopenhauerin filosofia muistuttaa idän uskontoja esimerkiksi buddhalaisuutta. Schopenhauer ei ollut tietoinen buddhalaisuuden opeista kun vasta myöhemmin elämässään, eli hän tavallaan päätyi näihin samoihin ajatuksiin itsenäisesti. Se, mitä buddhalaiset kutsuu valaistumiseksi, on tahdosta vapautuminen. On sitä, että mä en enää tahdo mitään muuta kuin mitä minä jo olen. Mä en kaipaa itseni ulkopuolelta elämään mitään. Schopenhauerin näkökulma on tavallaan rankempi. Schopenhauer on samaa mieltä tuosta siis tahdosta, että mitä se on ja miksi se on ongelma. Mutta Schopenhauerin mielestä me ei voida päästä siitä eroon. Paras mitä vanhan Arthurin mielestä me voidaan tehdä on hetkellisesti päästää siitä irti, unohtaa tahto. Se on paras mitä ihminen voi toivoa. Ja se on millaiseksi meidän pitäisi rakentaa meidän elämä. Mukaan hyppää taide. Arthur Schopenhauerin mukaan Taide on ainoa keino vapautua tahdosta hetkeksi. Erityisesti musiikki oli Schopenhauerille sellainen juttu, että kun kuuntelee kaunista melodiaa, voi irtautua tahdosta, voi elää hetkessä. Muuten me ollaan meidän pääsisällä ja mietitään jatkuvasti, mitä mulla ei ole, mitä mulla pitäisi olla, mitä muilla on tämä tahdon. Kun mä kuuntelen Mozarttia, mä voin vaan olla. No, Schopenhauer on pessimisti. Schopenhauerin mielestä sitten kun se taideelämys lakkaa, se palaat tahtomiseen. Mitään valaistumista ei ole tarjolla. Iloinen veitikka. Mutta tavallaan vetoava näkökulma. Sisään astuu hyypiö 2. Ehkä filosofian historian yksi kiistellyimmistä filosofeista vahvasti elämän filosofi, myös runoilija ja kirjailija, Schopenhauerin oppilas monessa mielessä. Friedrich Nietzsche. Tyyppi, jonka nimen mä oon nähnyt väärin kirjoitettavan kaikilla mahdollisilla tavoilla. Nietzschelle, kuten Schopenhauerille, tahto on se, missä tämä juttu nyt on. Tahto on se, mistä tässä on kyse. Mutta toisin kuin Schopenhauer, Nietzsche Suhtautuu tahtoon, se ei ole jotain likasta, mistä pitää päästä eroon, vaan se on parasta, mitä ihmisissä on. Hm. Nietzschelle tahto kantaa meitä ja moraali. Isoin kirosana Nietzschelle ihmiselämässä on tyytyminen. Niitsemmeestä ihmisissä on mennyt vikaan se, että me tyydytään vähempään. Me vähätellään itseämme, me vähätellään toisiamme, vähätellään koko meidän lajia. Nietzsche mielestä ihmisessä on kaikki, mitä se tarvitsee. Nietzsche mielestä ihminen on suuri ja mahtava olento. Miksi me vähätellään itseämme? Miksi me ei tahdota enemmän? Nietzschelle tahto on aina tavallaan toimintaa, se ei ole vaan halua. Ää, niin kuin ehkä Schopenhauerille. Nietzschelle se on enemmän tahtoa jotain kohti. Tahto on väkevä halu, joka johtaa tekoihin. Se ei ole vaan... Haikailua. Ei todellakaan. Nietzschelle kaikessa on kyse toiminnasta. Minkälainen ihminen jahkailee ja jättää toimimatta? Sellainen, joka tyytyy. Sellainen, joka toteaa, en mä kuitenkaan pysty, ei musta kuitenkaan oo siihen ehkä parempi, vaan olla tekemättä. Nössöilyä, sanoisi Nietzsche. te, Tee parhaasi. Se on kaikki, mitä sä voit tehdä. Tahdo enemmän. Tahdo itsellesi isoin mahdollinen unelma ja käy töihin. Nietzsche kutsuu tätä tyytymistä orjamoraaliksi. Se johtaa paitsi tuollaiseen laiskaan suhtautumiseen elämään myös siihen, että me suhtaudutaan yhtä laiskasti moraaliin, onnellisuuteen. Me ei tehdä kaikkeamme ollaksemme parempia niin kuin moraalisessa mielessä. Me tyydytään olemaan, no jos musta ei ole harmia kellekään, se riittää. Ei, nössö, ole parempi, ole niin hyvä toisille, kun pystyt, ja vielä parempi. Moraalisuudella ei ole mitään kattoa, sanoo Nietzsche. Meidän täytyy ylittää itsemme joka päivä. No Nietzsche on kiistanalainen kaiffari. Omana aikanaan hän kritisoi rankasti kristinuskoa. Koska saatellaan 1800-luvun Eurooppaa. Mikä on suurin tyytymisen ja orjamoraalin tuottaja? Kristinusko. Nietzschelle kristinusko on moraalin loppu. Nietzsche sanoo, että kristinusko kannustaa meitä tyytymään ja vähättelemään itseämme. Kristinusko kannustaa meitä orjamoraaliin. Koska kyseisessä uskonnossa ihmiseen suhtaudutaan määritelmällisesti vähempänä kuin. Ihminen luodaan kuin jumalaksi mutta huonompi versio jumala 0.5 no otetaan sukupuolinäkökulma taas mukaan jos kristitylle mies on jumala 0.5 mies luodaan jumalan kuvaksi nainen luodaan miehen kuvaksi nainen on mies 0.5 eli nopealla matikalla jumala 0. ,5. Ja tämä on Nietzschelle kamalaa. Kristityt Nietzschen näkökulmasta voivottelee sillä, surkuttelee sillä, kuinka pieniä ja mitättömiä me ollaan Jumalan ikiaikaisen mahdin edessä. Ja se johtaa siihen, että miksi, miksi me yritettäis olla edes niin hyviä kuin me voidaan, kun me vähän jo luovutetaan valmiiksi. Nietzsche mukaan tästä täytyy päästä eroon. Kristinuskosta täytyy päästä eroon. Orja moraalista täytyy päästä eroon. Muuten meistä ei ikinä tule sitä, mikä meistä voisi tulla. Yliihminen. Übermensch. Nietzsche kutsuu yliihmiseksi sellaista henkilöä, joka uskaltaa vapautua kristillisistä ja muistakin kaikista perinteisistä arvoista ja luoda paremmat, omaan aikaan sopivat arvot ja vielä elää niiden mukaisesti. Nietzsche näkee, että tämä on niin valtavan vaativa teko, että Nietzsche kutsuu tällaista henkilöä yli-ihmiseksi. Ei ole helppoa heittää kaikkia perinteisiä arvoja pois, mutta Nietzschen mielestä se on välttämätöntä. Koska miksi vanhat perinteet olisi yhtään toimivia suhtautumisia nykypäivänä? Ei ne välttämättä olekaan. Kuinka suuri luotto tällä viiksivallulla on ihmiskuntaan? ja ihmiskunnan kykyyn olla moraalinen ilman mitään perinteitä, ilman mitään uskontoja. Ihan vaan sillä, mikä me ollaan. Se eläin, miksi me synnytään. Miksi me ei riitettäisi? Ja kaikkeen tähän tarvitaan tahto. Ilman tahtoa me löystytään. Meistä tulee mukavuuden halusia, kylläisiä ja moraalittomia. No niin, mur subixet